se on Laulupoika taas täällä ja... Mitä? Tarkoitus olisi mennä pelaamaan Microbattle. Ja siinä me ehkä mennään jotain muuta, mutta en ole varma. Ehkä Dominatea tai jotain. Ehkä Hunger Gamesia sittenkin. En mä tiedä, mä menen MC-kitsiin vetää vähän PvPlle. Jos tänne tulee tyyppi, niin... Ei. Mä en saa kuolla. Ase. Lähdetään ehkä musta suoraan. Ase, please, ase. Toivon asetta, niin mä sain ase. Okei, vähän bugia. Ei vähän vai paljon. Vähän surkea PvP. Mä kuolen, kun tän koira on niin OP. Ei. Mun koira on liian OP. Hiljaa! Sori taustaäänet. Jos kuulitte niin
huono juttu, mutta jos ette kuulu, niin se on hyvä juttu. Pistäkää kommentteihin, jos kuulitte, niin sanon seuraavat sitten. Ei kuulu mitään. Okei, mun veli tuli tänne, mutta se lupasi olla hiljaa. Jos ei ole hiljaa, niin mä saan raiskassa. Ui, sakka! Mennään ulos. Tulee peliin pakka. Ollaan yhdessä aivoa. Tämä on viimeinen video. Tuon. Ittinen tuttuun tapaan. Mä otan nuubikitin, mä otan koiraknaifen. Mä oon paras kitti, koska pystytte tykkiin musiikkaa palkittamaan. Nyt jos mä kuvais niitä FPS nousisi ehkä 200, koska mulla ei ole mikään paras näyttää semi. Lähdetään tuonne. Nämä kamaa, mutta paska. Ase. En luuta ihan. Joo, tuolla puumiakkaa parempaa armoria, koska mulla on vaan yksi paatti. Vois sitä koittaa kohta. Näitä se vielä kerran meidän paittaa. Noin, ja sitten seuraavaksi kun tulee Brawler, niin mennään paittaa. Pyöritään tästä vähän ympärille. Vähän tuottaa oikeesti falconake. Mä en nyt jää. Okei, nyt mä menen paittaa. Ei! Miten toi tappoi mut yhdestä hitistä? Okei, mutta tällaista tällä kertaa. Ja muistakaa painaa tykkäysnappia, jos tykkäsitte. Ja tilata kanavassa sitten vielä tehnyt. Ja mennään ensi videossa siihen saakka. Moi moi!